Tervehdys pitkästä aikaa. Mä en tiedä osaanko mä tätä enää. Mä meinasin, että mä nyt näytän tästä hobosta seuraavat 3 kuukautta. Eli viimeksi ollaan jääty tammi-helmi-maalis, huhti, touko, kesäkuu. Eli nyt olisi niinku heinäkuusta heinä-elo-syyskuuhun. Vaikka nyt onkin jo joulukuu, mutta mulla on 2 kuukautta rästissä, niin siinä ei ole paljon kuvattavaa. Niin mä ajattelin, että otetaan nyt tää 1/3 tästä pois. Ei kun siis 4. 3 kuukautta, vuosi 4. Niin kuvaan nyt sen verran. Mä oon kyllä tänne väleihinkin täytellyt jälkeenpäin, mitä ei välttämättä noilla muilla videoilla näy, mutta sille ei nyt voi mitään. Esimerkiksi olikohan tämä yksi sellainen. Näitä mä oon tehnyt sillä, että mä oon tulostanut läpinäkyvälle paperille näitä tekstejä ja sitten vaan piirtänyt jotain. Ja sitten laittanut sen tarran siihen lisäksi. Mutta missäs on nyt? Olisiko tuo? Joo. Täältä alkaa heinäkuu. Mä oon aika pitkälti, onkohan, missä olisi kuuvaihde? Okei, täällä ei vielä oo. Mut mä oon tulostanut noita Kahvimonsterin kuukausitarroja ja laittanut ne aina tuohon kuuvaihteeseen. Miten nyt ei osu toi? Joo, täällä näkyy jo. Muistaakseni huhtikuussakin oli. Niin, tulostanut tarrapaperille ja sitten laittanut tän aina tähän, mihin on tarkoitus kaikki kerätä tulevia tapahtumia. Mutta kun mä en ole käyttänyt tätä niin kuin kalenterimielessä, vaan ihan vaan muistoja keräillyt tänne ja piirrellyt sun muuta, niin siksi sitten olen sen käyttänyt tuon ekan sivun tällä tavalla. Tässä nyt noin viimeisetkin vielä tulostella. Mutta tää nyt tosiaan heinäkuulta, niin täällä on pääsääntöisesti tehnyt tätä Hobonichia vaan meidän miiteissä, mitä tässä nyt on ollut. Tampere, Rovaniemi ja sitten kaikki Kokkolan miitit, mitä on ollut. Tässä nyt on esimerkiksi todella yksinkertaisesti oltiin mun isovanhempien asuntovaunulla ja sitten lapset oli asuntovaunulla ja sitten mummi ja vaarin kanssa mökillä. Sitten täällä tulee tosi paljon tyhjiä sivuja. Ehkä mä niihin sitten piirtelen joskus, jos vielä joku päivä on vapaata aikaa. Sitten lapset tuli kotiin ja alettiin virittäytyä lomaan. Tässä itse asiassa mulla alkoi loma. Sitten oli mun kaverin polttarit. Me oltiin pakohuoneessa, jossa oli SWAT-team-aihe ja sitten oli cowboy-aiheiset polttarit. Ja sitten me oltiin brunchilla oikeastaan eikä lunchilla, mutta sitten me kierreltiin pitkin maakuntia ja käytiin katsomassa mökkejä, jotka oli myynnissä. Ja sitten oltiin Aavan kaverin mökillä uimassa ja tehtiin ihan porrastreeniä. Nämä on tämmöisiä tosi simppeleitä piirroksia. Täällä sitten tulossa vähän erilaistakin. Lisää mökkien katselua. Sitten oli perjantai 13. päivä. Sitten mä oon täyttänyt osan sivuista tälleen, että tääkin on semmonen kirkkaalle tarrapaperille tulostettu tarra. Sitten mä oon tehnyt sille vaan puhekupla. Ilmeisesti tää on ollut aika tämmönen turha päivä. Sitten me oltiin Jukujukumaassa, eli Jukuparkissa. Ennen se oli Jukujukumaa. Tämä yksinkertaisempaa piirustusta ei oikein voi edes ollakaan. Tässäkään ei oikein perspektiivit ole kohdillaan. Sitten me oltiin Pietarsaaressa Hiekkarannalla Feebuudassa. Sitten Aava on piirtänyt mulle tänne. Lähettiin Vaasasta Uumajaan laivalla. Mentiin Högkustenille. Kiivettiin. Täällä on toi Topstuga tuolla Friluftsbyn. Me oltiin siellä leirintäalueella
Meillä oli semmoinen pieni mökki, missä me yövyttiin muutama yö ja sitten tehtiin siitä pari tommoista kiipeilyretkeä 2 päivänä vielä peräkkäin. Että hyvin jakso lapsetkin kiivetä. Onkohan mihinkään laittanut ylös, että kuinka korkealle ja pitkästi mentiin. Oli semmoista jotain 8 kilometriä ylöspäin, töpöttämällä alaspäin. Täällä oli aika hurjia kohtia. Mua vähän hirvitti lasten kanssa olla, mutta kaikki selvisi onneksi hengissä. Me oltiin mun serkudisen miehen ja niiden vanhimman pojan kanssa. Sitten mä oon tänne laittanut näitä Jeminan tsemppitarroja. Maisemat siellä oli niin totaalisesti sen kiipeämisen arvosta ihan vaan niiden maisemien takia. Että ehdottomasti kannattaa käydä joskus, jos on mahdollisuus. Sitten me oltiin Ulvön saarella. Mentiin tuollaisella laivalla. Ja sitten siellä uitiin. Siellä oli hotellilla uima-allas, niin siellä lapset ui. Siellä oli ihan sikakuuma. Se oli melkein 30 astetta oikeastaan koko reissua ja että sekin teki siitä kiipeämisestä vähän rankempaa. Sitten naapuri leirintäalueella oli myöskin uima-allas, niin siellä käytiin uimassa. Sitten paluumatka. Koira oli mummulla hoidossa, niin siksi täällä lukee Reijan luo takaisin. Sitten tässä on vaan joku tämmönen random juttu. Sitten taas oltiin mummu ja pappan vaunulle ja sitten vaihtuukin jo elokuu. En muista, miksi tätä sanottiin, miksi mä oon tähän laittanut Black Friday, mutta ilmeisesti se on ollut vähän niin ja joo. Nyt muistan, mutta ei siitä sen enempää. Sitten oli kaverin häät. Siellä näkyy meidän ystäväporukka. Meitä on tämmönen 4 hengen kopla. Sitten oltiin seuraavana päivänä siivoamassa sitä hääpaikkaa ja tässä näkyy sitten meidän 4 hengen lapset. Hyvin ollaan lisäännytty. Mitäs meitä on tästä yksi lapsi puuttuu tästä kuvasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lasta. Voiko pitää paikkaansa? 3, 2, 2 ja 4, 11. No joo. Että ihan hyvällä porukalla välillä päästään treffaamaan. Sitten en kyllä muista, miksi täällä lukee työt, koska mä olin lomalla. Sitten Aava oli toivonut pitkään tommoista lolpalloa, niin se sai sen vihdoinkin. Hitsi vie. Niin siinähän oli jo 5 viikkoa mennyt. Mun piti takas töihin. Mun loma alkoi kaverin polttareista ja päättyi sen häihin. Ja sitten vuoden synkin päivä. Meidän Reija lähti pilven reunalle. Se oli 14,5-vuotias jo, vanha mummu. Ja sillä alkoi olemaan tuolla maassa tai nisässä niin kasvaimia ja sitten se alkoi olemaan jo vähän niin kuin kuuroja, sokea ja se piti aikamoisia paastoja, niin todettiin, että ei enää leikata vanhusta ja poisteta niitä kasvaimia, että sen on aika päästä rauhaan. Se oli synkkä päivä. Ja se päätös tehtiin sen takia, että me oltiin lähdössä viikon reissuun. Niin todettiin, että se on parempi, kun me ollaan pois kotoa, niin sitten ei olla niin kuin heti tyhjässä kodissa ja sitten sen ei tarvitse mennä mihinkään hoitoon kipeänä, että se pääsi sitten rauhassa. Ja me saatiin heti muuta ajateltavaa, ettei ollut niin paha olla kotona, niin siksi päivä valikoitui näin. Ja sitten lähdettiin tosiaan Kreetalle ja meillä oli lasten serkku mukana, että 3 lasta ja 2 aikuista. Ja mä oon, nämä on valokuvapaperille tulostettuja kuvia, mutta mä en jotenkin, tää on se paperi, mitä Jemina suositteli, että mihin se tulostaa noita die-cutseja. Ja siihen varmaan ihan hyvä paperi, mutta näin kun liimaa paperille, niin tää on jotenkin ehkä liian paksu. Ja sitten mä en tiedä miksi, mutta mun kaikki kuvat tulostuu tosi tummana. Mutta
Mutta ekana päivänä tosiaan matkustettiin. Mihinkä aikaan me oltiin perillä? Mulla ei edes mitään muistikuvaa enää. Sitten siellä oli ihan järkyttävän korkeat aallot. Niitä yritin kuvailla. Ne kun ne tuli tuohon rantaan, niin ne nakkas tuosta porukkaa, lenteli miten sattuu. Käytiin jalkafishpaassa. Sitten tehtiin junaretki. Taas on niin meikäläisen perspektiivit aivan kohillaan. Ehkä se nyt ei ole niin justiinsa. Junaretki tehtiin Appelsiinilaaksoon. Sitten käytiin Haniassa. Bussilla mentiin ja sitten keskiviikkona oli Botanical Parkki. Siellä sai kävellä kauniissa kukkaloistossa ja tosi superhelteessä. Sitten käytiin vesipuistossa. Sitten vietettiin allaspäivää ja käveltiin rannalla. Lapsilla oli jostain syystä, ne ei voinut uida meressä ollenkaan, niitä kirveli se suolavesi ihan hirveästi kainaloista ja nivusista. Mä en tiedä, onko jotenkin karvatupet aukeamassa noilla esiteineillä vai mikä siinä oli, mutta niitä kirveli se suolavesi ihan hirveästi. Sitten oli viimeinen päivä ja me lähdettiin tosiaan, lento lähti vasta, olisiko ollut 1 yöllä. 12 aikaa, niin me kerättiin nähdä vielä auringonlasku sitten paikan päällä ennen kuin lähdettiin. Ja sitten me nukuttiin yöasuntoautossa. Ja sitten aamulla ajeltiin Oulusta takaisin kotiin. Sitten on tämmösiä täytesivuja taas. Simply Gildedin pupu jostakin kirjekuoresta otettu talteen. Sitten me vuokrattiin fatbikeit Noan ja Hannun kanssa ja käytiin niillä vähän ajelemassa. Se oli aika yllättävän rankkaa puuhaa. Noa jo jossakin vaiheessa hyppäsi pyörää selästä pois ja kieltäytyi polkemasta, että hän ei jaksa enää. Sitten Karjalaiselta tuli uusi biisi, niin sen mä oon tallentanut tänne. Tumman sininen seuralainen. Nythän siltä on tullut kokonainen albumi. Sitten syyskuu. Meillä oltiin tuolla Tampereella VLF-miitissä. Ja sitten seuraava päivä oli mun syntymäpäivä. Tässä me ollaan Hanne-Marin kanssa muumisadetakeessa, koska Tampereella satoi vettä ja meillä ei ole sateenvarjoja. Sitten on taas täytettä. Tarrapaperille olen tulostanut. Onkohan tää niin, että mä oon ostanut tän digitaalisena tämän kuvan. Sitten Aava sai Polly-poketin. Mä tilasin sille huutonetistä. Ja nyt se kinoaa toista, koska sillä ei voi leikkiä, kun niitä on vaan yksi nukke. Niin pitäisi saada toinenkin. Sitten pojat oli 22 kilometrin vaelluksella. Nukkuivat teltassa. Ihan tässä lähistöllä. Tuolla Öijän saaristossa. Ne oli yöllä Hannu heräsi siihen, että hirvi juoksi teltaa ohi. Mutta yli 20 kilon rinkka oli ehkä vähän kuulemma liikaa painoa. Sitten nääkin on tarrapaperille tulostettu ja mä oon ostanut semmosen vellumin, missä on nämä 2 hahmoa ja näitä sydämiä. Niin mä oon siitä vaan snipperillä ottanut sitten pari Wordia ja tulostanut. Kuvaa en ole siis muuttanut, olen vaan muuttanut sen verran, että mun ei tarvitse kokonaan sitä tarrapaperille sitä koko A4 tulostaa, vaan osa siitä. Ja tämmösiä täytesivuja. Siinäkin yksi sarvesta. Sitten olikin jo niin syksy, että sai siivota trampoliinin pois. Kattokaa tätä uskomatonta taideteosta. Siivottiin nurmikot ja sun muut. Sitten tääkin on tulostettu tarrapaperille. Kahvimonsterin nää tuli jossain myynnissä. Me saatiin digitaalisena Hanne-Marin kanssa näitä kuvia, niin siitä olen tulostanut. Sitten meillä kävi nuohooja. Mä oon kyllä aivan itekin mykistynyt näistä mun piirtäjän lahjoista. Mutta toisaalta on ne silti kivempiä kuin että
tässäkin olisi joku valmis kuva. Mutta niissä on, no jotenkin tää piirtäminen on niin hidasta mulla, että se ei todellakaan tule luonnostaan edes tämmönen karvalakkitalomalli. Niin siksi tää on tullut vähän vähemmän tehtyä. Sitten mä aloin syömään enemmän ruokaa. Oli tarkoitus ruveta kasvattaa lihasta, mutta koska sen mukana tulee myös hyvin paljon nestettä ja turvotusta, niin se vähän masensi. Ja nyt mä oon niinku lähinnä tällä hetkellä vain syön. Mutta treenaaminen on vähän silleen niinku, kyllä mä käyn salilla, mutta ei se mitenkään tuloksellista treenaamista tällä hetkellä ole. Täytettä. Tääkin on tarrapaperille tulostettu. Simply Washia. Siinä mä oon tulostanut näitä kuvia jossakin vaiheessa aika paljon tarrapaperille, niin mä oon käyttänyt niitä sitten pois tänne tyhjille sivuille. Oispa kesää, niinpä. Sitten meillä oli Kokkolan plannermiitti. Sielläkin lukee Hobonichi Time. Tein näitä muistosivuja silloin. Ja siitä on sitten virallisesti syksy tulossa. Ja siitä alkaa sitten oktoberi ja täällä onkin sitten aika tyhjä. Ihan 1-2 hassua piirustusta, koska viimeksi olen tehnyt tätä täällä plannermiitissä. Mutta ehkä mä nämä 3 viimeistäkin kuukautta saan sitten vielä tehtyä ja kuvattua. Someday. Tossa mä ostin mun kello. This one. Eikö se ole aika? Eikö se ole ihan saman näköinen? Mutta semmonen pikainen Hobonichi-selailu. Tässä mä en oikeastaan harrasta tässä setup-juttuja sen kummemmin. Siis mulla on ollut koko tää aika, kun mulla on ollut tää viime tammikuusta asti, joulukuusta asti, marraskuusta asti. Niin mulla on ollut tää kansi täällä alla. Ja siis mua on ärsyttänyt, kun tää ei ole mahtunut kiinni senkään vertaan, mitä se nyt menee. Miksei kukaan sanonut mulle, että se on tarkoitus panna vaan se toinen kansi sinne. Että ei niitä ole pakko molempia tunkea tonne alle. Täällä mulla on näitä vanhoja old school daikatseja ja sitten mitä mä oon saanut Hannemarilta ja tämän rusetin mä oon saanut Tanjalta. Ja sitten täällä on tallessa. Näitäkään mä en oo päässyt käyttämään vielä ollenkaan. Nää on näitä, millä teipataan jotain kuvia tai muita muistoja tonne sivuille. Sitten täällä on Aavan kaverin äiti antoi silloin, kun Freija lähti, niin se oli kirjoittanut mulle tämmösen runon. Tai tää on Halo Helsingin. Halo Helsingin laulun sanat tänne. Sitten Paulan kanssa vaihdettiin. Mä lähetin sille happy mailia ja se lähetti mulle teetä. Eli myöskin happy mailia. Niin sitten se laittoi mulle kirjeen ja sitten täällä on Aavan tekemä ystävänpäiväkortti. Ja semmoisia muistoja. Täällä esseitä ei olekaan taskuissa mitään. Näistä täältä on jotenkin vaikea ottaa mitään. Ja niitä tullut laitettua. Mutta se mua ahistaa, että tänne on mennyt tänne väliin kaikkea tämmöistä ihme kumimurusta ja jotain likaa. Pitäisi ottaa irti kaikkia putsota. Tätä nyt on vaan pyörinyt tuolla. Tää, jos sais tän kokoisena kuukausi ja mikä tää nyt on? Viikkonäkymät. Et ei sivunäkymää, ei päivä per sivu, vaan samalla lailla kuin siinä serkussa on siinä kasin, mikäli siinä on kuukausinäkymä ja sitten siinä on tämmönen vertikaaliviikko. Mulle riittäisi ne. Viiklissä joo, mutta se on malliltaan niinkö. Okei, mä nyt tunnustan, että mulle on tulossa se Hobonichi Weeks. Ja Sixparolta siihen kannet. Mutta mua ahistaa se malli, kun se on niin kapea. Nyt katsotaan kuinka mä viihyn siinä. Mutta jos se tulisi tämän kokoisena, niin mä olisin niin heti, että myyty. Mutta saa nähdä. Mutta semmonen hobo-video. Kiva, jos jaksoit katsoa. Palataan taas. En lupaa milloin. Joskus. Moi moi!